Ai. Ei saatana, nyt älä lyö yhtään ohi. Oi oi. Voi vittu sun kanssas. En mä sulle sano, kun tuolle possulle. Tuli kyllä aika osuvaa aikaa. Tuli kyllä tosi sopivaa aikaa, just varsinkin kun minä olin sanonut, että nyt et lyö sitten yhtään ohi. Ja tämä löi viimeisen ohi! Vittu! Mä olin ihan vierestä! Ja sitten kommentti, voi vittu sun kanssa. Joo, niin.